missä toi te nyt? Mä pääsin kerrankin lähteä ajoissa, kun yksi potilastapaaminen peruntui. Lääkkeitä setitte? Joo. Se unohti noin ratsastushanskat tallille. Tulkaa sisään vaan. Peppi! Se ei sit tullut teidän kanssa yhtä matkaa tallilta. Se lähti aika... Samaan sairaalaan sun kanssa. Ei se taida olla vielä kotona. Olisiko se voinut mennä kirjastoon lukemaan? No, tytöt on sit näköjään saaneet sutkin houkuteltua seksihommiin. Vaikka meidän ikäero olikin sulla jossain vaiheessa ongelma. Mitä jos mä viettelisin jonkun pojan? Missä sä oot pyörinyt, kun sulla on pää täynnä? Lääkkeitä. Onko siellä jotain seksikauroja, että mun pitäisi tietää? Ei, älä viitti. Näköjään saran tarpeessa. Mä voin toimittaa rauhoittavia. Joo, kiitos. Tässä. Menee hyvä tunnelma pilalle. Oliko sulla joku syy pyytää mut syömään? Ei, tarvitsen nyt aina joku syy olla. Ei, mutta sä vaikutat jotenkin levottomalta. Haluatko jutella jostain? Mulla on vaan kauhean nälkä. Mä pyydän Helenaa kiirehtimään. Ei, älä. Ties mitä me saadaan, jos ne kiirehtii tuolla keittiön puolella. Kiireestä puheen ollen, niin... Mitäs jos sä muuttaisit mun luo? Mä en tietenkään halua painostaa, mutta nyt kun meillä ei ole enää... Rauhoittavia. Eikö sä halua? Rauhoittavia. Haluan. Totta kai. Tää tuli vaan jotenkin niin yllättäen. Ja mitä Peppi ja Ossi, mihin ne muuttaa? Eiköhän se järjesty. Pääsi, että me saadaan... Lääkkeitä sekä rauhoittavia. Sä olet tietysti lääkkeitä sekä rauhoittavia. Kun muutat. No onhan se aika poikamainen. Siis sä saat syyttää Peppiä. Se siellä enimmäkseen on härni. Mutta sä saat vaihtaa kaiken, minkä sä haluat. Moi! Tulit sä syömään? Kauroja. Oikeastaan mä etin Peppiä. Vieläkin. Missähän se on, kun ei ole näkynyt koko päivän? Peppi! Just puhuttiin susta. Tää sulhasmies on ettinyt sua koko päivän. Hei. Istukaa alas. Heidi kanssa. Istukaa nyt vaan. Mä tarjoan teille lääkkeitä sekä kauroja. Nopeasti sitten. Mulla on vielä läksiä. Meillä olisi vähän ilmoitusasiaakin. Me puhuttiin Katariinan kanssa, että me muutettais vihdoin yhteen. Siis muuttaaks toi meille? No me ollaan vasta keskusteltu tällaisesta mahdollisuudesta. Ei me suhe ja Ossia olla yöhön ajamassa. Saatte ihan rauhassa katsella uutta asuntoa. Niin, mutta et minä ja Ossi joudutaan lähteä ton takia. Se asunto on aika pieni neljälle, eli kyllä te varmaan joudutte tekemään tilaa mun kultaiselle. Okei. No mut hei, ennen kuin me aletaan pakkaamaan, niin sä ehkä haluat kuulla tästä sun kultaisesta yhden jutun. Mä ymmärsin jotenkin tosi hassusti ja väärin, että te ette olekaan harrastanut jotain ihanaa seksiä kaikkien selän takana.